niin Valtteri, tuu tänne. Mieskö että tätä? Ei tää kyllä varmaan toimi siihen. Kun tää on niin niinku laaja-alueinen bovi. Mut ei tää osu minnekään, kato nyt tota! Oleks mä rehtävä arro? Mitä? Mä tulen sä olet ihan ihminen! Mä tää ei osu minnekään, sä teet enemmän damagea yhteen kohteeseen kuin tämä bovi. Tää ei oikeastaan osu minnekään! Tää on tarkoitettu semmosin isoin kohteisiin niinku destroyeriin. Mm-hmm. Voisiko käydä päivittää tota, ei kun ei oo rahaa. Okei, varokaa, menkää vähän kauemmas, mä pistän tähän tämän mimikin taas. Minne? Tähänpä. Mä pistän sen tänne nurkkaan. Valmistautukaa, mimi. Joo, yks. Onneks toi on niin, iso, et. Ai hitsi, noi arvit lentelee ympäri sit. Niin, että käytäänkö mä tätä? Varokaa sitä arvoita! Onneks toi on niin iso, että tää osuu hiukan edes siihen. Apua, varokaa niitä! Mä tapan teijät ennemmin kuin toi mimiikki. Varo! Taasko se menee? Mut loppu ne. Ai mut loppu. Hei! Se tiputti sen puukon! Se puukko, se on niin täydellinen. Uudestaan. No kun meillä ei ole sauleja. Mä menen hakemaan. Ja jos sä tulee toinen Stormbow, niin sä saat tietenkin sen. Ai niin, mä sain yhdessä paikkaa tuommosen. Mistä sä sait tämmösen? Tuot, mikä aavikko undergroundista? Mitä helvettiä. Kato mua. Se näyttää kyllä aika tyhmät sun. Ai voi, tuolla on Medusa. Se aiko, joo, se aiko kivittää mun varmaan. Hei Explo, tiiäks mitä mä teen sulle? No? Palladium pikakseen. Haluatko sä porakoneen vai pikaksen? Haluan. Kumpi on tehokkaampi tai kumpi parempi? Ihan sama kumpi se on. Haluan porakoneen kyllä. Okei, okay. Tuu tänne niin saat. Mä haluan ensin tapetaa toi Medusa. Noi. Ja no niin tästä näin tästä. Mä jotenkin ihan Explo, mä kysyn sulta. Porakone vai Palladium Mask? Siis armorin pääosa. Kuis paljon siinä on defu? 14. Joo! Let's go mates, get some souls and kill the mimic again. And I hit the mimic again. Mä myyn vähän meidän näitä rubyjä tämmösiä, että mä saan ostettua niinku arroveja sellaista, että me saadaan tehtyä niitä ihme loputtomia arrovoutseja. Mhm. Mitä 16 titanium baarissa saa tehtyä? Oh. 16 titanium baaria. Tässä olisi tehty titanium marmoria. Titanium Mask 23 defense. Anna sä sit explosa sun vanha pää batterio. Joo. Tähän on sun titanium mask. Anna mun vanha pää. No niin batteri, tuu tänne niin mä annan tämän pään sulle. Mä tarvitsen. Kuinka sulla nyt? Ei, kyllä sä nyt tuut hakee, sä saat niin paljon enemmän defensee. Mä tarvitsen. Neljä defensee yhteis. Otas, mikä tää? Set bonus Moltenissa on 17% extra damagea. Mäkin vaan, oho, ennenkin mä haluaisin on vaan suoraan. Lähel mun taloon. Joo, mulla on onneksi pelastettu. Apua, mikä tuossa peruna? Peruna. Tää bobi on niin hidas ja epätarkka. Mitä te teette nyt? Sätki täy. Mitä? Mut täällä voi mennä piiloon jonnekin maalvaa ja näin ja sataa täältä. Tää ei osu yhtään minnekään. Au, au! Et sä täältä mennyt, tää on umpikuja. Hei kato huone, mitä ei on löydetty! Onpas. Ja hyvää työtä! Toi mikä kauas elementa on. Kuolee hyvin nopeen näköjään. Täällä on Hermes bootsit. Bootsit. Ei vieläkään Magic Mirroria. No mä vien noin 3 kultaa nyt talteen. Et edes jonkun verran rahaa olis. Mä yritän mennä etsiä, että tiputinko mä ton noin. Tai olisiko ne vielä siellä? Ei. Ei varmaan ole. Vatteri, kullan maa hukkajan maailman mestari. Kuka haluu vetää Eye of Zulu? En. Tule. Mitä saa oli 29 kultaa? Ai kato nymfi! Tuvattu äkki pois, jos sait ne kullat. Eikö pala varo, et kuole?
kotoisen edes on Illuminan patti. No niin, nyt se kuoli. Nyt sitten tapetaan vaan nynnyfi. Jaha, se pudotti ton... mikä... metallidetektori. Janoo. Oh shit! Mä oon tässä sisällä. Where did Ugo? Tuu tän näin ylös. Ok. Mä ollaan täällä... Hämis biomella. Osa olisi tämmönen. Au! Mitä? Mitä? Ai jaa, ne tekee jotain tommostakin vielä. Nice! 150 tämäkee! Mitä ne tekee? No ne ampuu muuten tommosia seittiä juttuja. Ne ampuu seittejä, mitkä liimaa sut kiinni seinään. Pirates! Jaha! Joo, piraatteja! Noniin, sadetaan sitten vähän arroveita. Aune, kun ne osaa ampuakin. Oh. No niin hitosti elämääkin. Ne tulee ylös, hienoa! Mä vaan osun kaikkiin, en yhteen kohteeseen, vaan ihan kaikkiin. Enkä temi... Ai hitto, toi piraatti teki 110 damagea. 149. Ai hemputti. Mutki tapettiin! Nice. Holy shit, tätä. Käytä sitä puukkoa, Vatteri, minkä sä sanoit. Jos sä käytä sitä, niin anna se explodea. Ai niin, mun pitää... En mä muistanut sitä. Hieno, olis antanut se explodea, niin se muistais se. Ehkä. Mä juoksasin. Älä omia aseita, mitä sä et edes muista, mitä sulla on. Mä olen liian tottunut tohon noin, mikä mun jojoihin. Pirate Captain. Kuinka paljon sulla on elämää? Onks se 8 6000! 6000! Juu, ei. Milloinkohan semmonen alus tulee? Nyt. En tiedä. 12%! Onko 13? Au. Kato mikä määrä nyt piratit tulee. Sulla on valttu hyvä olla siellä ylhäällä piilossa ja lätkii sen Magic-mukon kanssa siellä alapuolella. Tai Pirate Captain ei olisi kuolemaisillaan. Mun pitäis päästä tässä kohteiden alapuolelle, että mä voisin jo suuttamaan Stormpopin kanssa niihin. Tehdään maali joku ihmeen käytävä. No se olis yksi tapa, miten se vois... Mut me ei saada sitä käytävää nyt oikein tehtyä. Ei niin, Vatteri on meidän ainoa mahdollisuus näitten voittaa, kun sillä on toi ihmeen... Kaikki jojot ja flying knifeit. Ja ne on ainoat tommoset, jotka toimii nyt näihin. Esimerkiksi se flying knife menee kaikkien läpi. Noit piraatteja niin paljon. Tähän toimisi niin hyvin nyt se puukko. Tai sit se ihme päivitetty Villethorn. Olen tulossin. Mä kuolen kohta. Auts, auts. Voisin tässä supernopeesti. Kivotin Pegasoksen kanssa. Ei kun ei tää Pegasos. Monta piraattia. Mä pistän äkkiä kullat talteen. What? Mistä spira... Mistä papukaija tuli yhtäkkiä ton taloon ja tappoi mut? No papukaijat on semmosii hiivotin ninjoja. Ei oo, totta mikä ninja papukaija. Ai jaa, täällä on se vene. Täällä on se vene. Täällä on kattoo. Täällä on hiivotin se vene. Hiivotin se. Ja sit se tulee sinne. Aa, siinä se on! Joo, moro morot. 260 makee kanunan kuula.